Ja se on tervetuloa. Minä olen Jefra Akenvire. Ja tervetuloa The Binding of Isaacin Burstin pariin. Tällä kertaa minulla on kohostina Sampsafin tuolta YouTuben ihmillisestä maailmasta. Ja tämä on muuten sinänsä humoristinen kerta. Tämä on jo toinen kerta, että Samps on mulla mukana. Koska meidän edellinen kerta vähän, sanotaan näin, että se oli deleted skenes materiaalia. Että se ei edes niin päätynyt YouTubeen, tai se ei päätynyt edes millään tavalla niin pelattavien listalle. Niin, joo, morjes tai vaan kaikille. Ja niin meillä viime kerralla tosiaan kävi valitettavasti, ettei ihan hyvä jaksohan siitä olisi muuten tullut, mutta se oli vaan se ainut. Ja se oli niin lyhyt muutenkin. Siis se, mä olen sen verran kuitenkin itse mietin yleensä omia nauhoituksia, niin mun mielestä niin nauhoitukset, tai se nauhoitus oli mun mielestä vähän ehkä niin laadultaan vähän semmonen, tai siis niinku pituudeltaan se jakso oli vähän liian lyhyt mun mielestä. Mitä se oli, onko 17 minuuttia vai mitä? Joo, 16-17 minuuttia mä kuolin muistaakseni, niin oliko se Cavesin tai mikäs toinen on, Caves tai tämä Catacombsin kakkososassa. Niin mä muistelisin kans jo siihen. Niin se niinku mua alkoi hävettää se. Joo. Mut joo, jatketaan Isaacilla. Jeps. Tää aloitetaan Isaacilla oikeastaan tää runi. Kyllä. Ja pelataan yhä samalla tavalla, eli hardrunee. Hardrunee, mä itekin päässyt pikkuhiljaa hardrunee vetämään. Vittu! Vittu sanon minä! Vittu se vierestä kyllä bossautti, mutta ei bossauttanut tuosta. Oi voi. Se on aina tää hyvä tuurina. Kivoja huoneita heti tähän alkuun. No joo! Tuli jo sen verran. Kyllä mä jotenkin jossain tunnen, että saattais tippua joku sydän ehkä tästä alusta. Voisin toivoa ainakin näin. Mikähän itemi sieltä tulee, se minua aina pelottaa. Niin se on joo, se yleensä se ensimmäinen itemi on vähän semmonen, että pitäis saada heti semmonen. No sieltä tuli ainakin seuraavan kerroksen Seuraavan kerroksen item huoneessa. Kyllä. Olisiko se sitten alas, olisiko täällä? Jaha, alhaalla on pelkkää kärppä. Meillä kavereita, tommoset kuusi tommoista vilkkuvaa kaveria, jotka vähän päättää olla kusipäitä jo minua kohtaan. Jaha. Isää kärpäsiä tulee siitä. Moar, please. Mitä mä uskon, että mikä on ensimmäisen huoneen vastustaja? No, mitä tämä on? Mitä? Vittu, tätä mä en edes laske. Tuo oli vaan niin noloa. Siitä mitä jos ei? No ei välttämättä kannata ottaa joo. Koska kuukautissuoja, mitä jos ei? Ei nyt välttämättä, mä en itse tiedä, että mitä toi tekee toi. Siis se on vaan semmonen haiseva kuukautissuoja. Just, eli siitä ei edes hyödy mitään. Mulla on pari kertaa tullut vastaan toi, mutta mä en oo edes ottanut sitä, koska mä en tiedä mitä se tekee. Siis se on vaan semmonen, mikä niin karkot pistää vihollista onkin, jos siis voit aistaa sen nurkkaan ja ampua sen siitä. Justis. Mutta kun mä olen itse sen verran ärsyyntynyt, niin mä en oikein välitä sitä itemistä silleen millään tavalla. Joo. No. Toi on In before sieltä olisi tullut joku polyfeemus. Niin. Toi jännä toi brätti, kun se on semmoinen, se pommilla kuolee kerta laakista. Jos siihen niin saa pommin kiinni. Se on joku Bombermanista suoraan otettu. Siitä semmonen kiva huone taas. Jaha. No ei mitään ongelmaa oo tällä. Noni, jaha. Regeneroituva. Lihakasaa perkele. Mut joo, aika noloa toi edellinen. Mulla käy hyvin usein itelläkin tommosia ihan. Niin, mutta tuo oli ekassa huoneessa ennen bossia. Niin vaan, mäkin kuolin välillä. Ja tuohon niinku suurin osa sitä vihollista oli kärpäsiä, joka niinku joo, ne oli pelkkä alku oli. Alku oli pelkkä. Sieltä tulee vähän se. Pitäskö eikö niin joo, aivan. Meillä on jo toi aarre huone tosiaan. Mitä mä mietin? Aarre huone tuli jo ekassa nurkassa. Joo. Ja mä veikkaan, että ensimmäiseksi bossiksi, niin Monstro. Vanha kunnon Monstro se varmaan ekaa, tai Duke of Lice, koska joo, sekin voi olla.
Pinnistä en ole ihan varma, että voiko se olla pinni, mutta voi olla. Pinnikin voi olla, joo. No niin. No niin, nyt on kuule kivaa huone. Siellä tulee tota pommi. Ja siellä on vielä ylhäällä toi yksi. Se ottaa pommi. No niin, me saatiin sydänkin siitä. Joo. Ei, kato, sä et arvasit oikein. Dukes of Lies. Duke. Duke-nuke. Ei oo ihan Duke-nuke. Se olisikin mielenkiintoinen pommi. Duke-nuke. Joo, siis se olisi tota Duke of Lies, jolla olisi niin, kärpäten sijaan ydinpommeja. Joo. Duke of Nukes. Duke of Nukes, no niin siinä onkin hyvä, että täytyy laittaa pelintekijöille ehdotus. Ei, tästä on oikein hyvä bossi teidän peli. Duke of Nukes. Siis se olisi niinku, se olisi siellä niinku, mikä, ei se oo katakombeissa, mutta se on siellä tota, siellä, Necropolis siellä. Joo. Niin, kun Montreux 2 on olemassa, niin Duke of Liesista tulisikin. Joo. Semmonen. Siinä on ihan hyvä itemi. No niin. Se vähän helppoa. Nytkö vielä sais jonkun vähän oikeasti rankan taso itemin, niin se olisi ihan jees. Sit kun tohon sais vielä sen tota, mikä se on nyt se tota, se kaveri, joka leijuu vierellä ja ampuu sitä Brimstone. Tota. Aa, Lil Brimstone. Just se. Joo. Oi, kato Soul Heart. Siitä lähtee ihan hyvä alku saatiin nyt tälle. Toi ensimmäinen oli vähän. Ensimmäinen oli kyllä vähän kyllä hakuammunta. Joo, mutta ei se. Sekin johtui siitä, että peli päätti, että mitä jos ei. Jaha. Joo, tulee semmonen. Toi oli toi... Glattoni, joo. Tulee ekana mieleen toi Fullmetal Alchemistin sama vastin. Silloin oli kyllä harvinaisen tota, hyvin suunniteltu niinku hahmo siinä Fullmetal Alchemistin. Jaha! Vitun 16 saatana perkele helvetti. Oi voi. Niin. Hyvät itemit päätyy aina sinne, mistä niitä ei saa. No tosiaan mietin, kun sanoit tossa äsken, että on tuota Fullmetal Alchemistin vastaava toi Glattoni. Niin tota, siinä oli kyllä harvinaisen hyvin suunniteltu hahmo siinä sarjassa. No joo. Se oli niitä hahmoja, mikä oli vähän silleen, no joo, no tehdään nyt se, koska siellä oli jo kuolemasynti aiemmin jo. Sellainen fiilis mulla jäi siitä hahmoista. Se oli semmonen jotenkin, mut semmonen itkuparku hahmo, semmonen, joka niinku muuten ei tee oikeastaan mitään, ja vähän semmonen lapsellinen ja muuta, mut sit kun se suuttu siinä yhdessä vaiheessa, kun toi tota Lusti kuoli, niin sitähän se oli ihan eri juttu. Siinäkin ihan hyvä itemi. Toxic Blast Damage. Niin. On ihan hyvä itemi. Mikäs veikkaat, että on bossi? Todennäköisesti minun tuurilla tuo Hauntti. Koska... Niin. Tai tuota se kakka pökäle. Tingle. Tingle. Mä veikkaan Tingle. Itse asiassa, että se voisi olla toi... Tingle. Nyt kun kerran tässä paskahuoneessa ollaan muutenkin, niin mä vähän veikkaan, että... Jotenkin semmonen fiilis. Se on mun tuurilla se on aina Dingle, koska no... Niin. Niin. Dinglekin on sinällänsä helppo, jos siinä huoneessa on jotain semmoista, minkä taakse pääset piiloon. Kato, se oli... Joo! Se oli Dingle. Sieltä tulee ammukset. Minä sanoin, että se on mun tuurilla vähintään, ja taas varmaan Dingle. Juu. Hyvin meni, ei mitään ongelmaa, hieno väistö. Tulee. Vittu! Meni vähän... Vittu! Ei osunut. Ei osunut, niin ei osu esille. Mä katsoin, että se tulee sarke, mutta mä missasin tota. Mä katsoin vähän, kun toi väärin. Mä oisin ottanut tossakin vähän damakeen. Saadaan purstattua hyvin se alas tossa se körke. Kerkäs se näköjään perhana vielä. No. Mom's lipstick. On hyvät rangit. Katsotaan se, mitä täällä on. Siinä ois kyllä toi pää, minkä mä varmaan ite ottaisin. Niin. Mä kuitenkin on 1.5 soul heartia, 4 sydäntä muuten. Jaha. Se on ihan joo. ESF Offering, koska se antaa hyvän mahdollisuuden saa se
taivashuone. Kyllä. Sieltä tulee sit mua hyvällä säkällä, kuten mulle tänään tuli tossa Azazelin aikana, niin tota, pelain tossa ihan huvivuoksi, niin tuli tota ihan hyvä hyvät itemit. Just. Okei. Okay. Ja sit tuli niinku sellaista, siellä tuli taivashuone ja mä olin silleen helvetin demoni, jolle tuli, josta tuli tota niin jota, jolle tulee taivashuone. What is this? What is this? What is this madness? Nää on aina, nää on niinku se mun innokki ihan niinku ylivoimaisesti, siis mä... Joo, siis nää kävelevät turretit. Mulla oli silleen, kun mä ekan kerran näin, niin mä olin silleen, voi vittujen kevät. No kun noita... Oottavat kyllä keksinyt saatanan kusipäästä. Joo, ja kun ei, kun noin niinku välillä tuntuu, että nois menee niin kauan, että ne saisi niinku hengiltä. Tai ylipäänsä siihen, niinku, että ne nousee tuolta kuoresta, että saisi niinku ammuttua, mutta kun ei. Ei! Ja sit ne vielä ampuu semmosit... Tommosia perhana täsmälaakeja ja näin. Vähän väliin. Noin, siitä noin, meni ensimmäinen. Oli. Melkein toinen. No niin, nyt tuu siihen vierelle. Niin... Ja ei, kun se on tommonen erikoisviera, niin se kestää lähenee. Noin! Noin! Katsotaan nyt tätä... Jaha, helppo! Mitä jos ei? Mitäs jos ei? Mä vähän luulen kans, et ei. Ei oo hyvä. Nyt... Ei oo käyttistä, ei oo käyttistä kyllä niin. Lepakoita tulee siellä. Tosi vaikee tuota päästä niin tappaa noit lepakoita. Mä ainakin mullakin on niin ongelmia väliin noiden kanssa. Jaha. Sieltä tulee. Venäläisiä kuten noilla tuolla sano. Ei pahalla noita tota, mut meinaa siis niinku Dotassa. Joo. Kyllä. Meinaa siis Dotaa pelaavat nää, jotka huutelee siellä tää Puolaa. Oi nice. Mitä ne onkaan, minkä kielen omaavia ne ihmiset ovatkaan, jotka huutelee siellä kurvaa melkein joka päivä. Kyllä ne on venäläisiä, taitaa olla. Kyllä mä oon käsittänyt näin. Siitä kun sais vähän perille. Noin. Mä aina jännätän näitä tota, huoneet, missä on hämähäkkejä. Tai noit seinä, mitkä ampuu laseria. Tai sit näit tota, perus. Saa aina olla varovainen. Mikä sun bossi? Mä veikkaan tota Gödiä. Siis sitä iso Gödiä. Joo. Jaha. No niin, nyt se on. Nyt on vähän armollisempi minua kohtaan tämä. Joo, nyt ei oo mitään muuta tuukkaa kuin pelkkää tota. Jaha. Pari championia siellä, jaha. Jaha. Nyt otetaan vähän liikaa. Lämä! Noin. Mä en hyväksy tuota. Mä oon jo niin pitkään vittuuntunut tuohon, että mä en hyväksy tuota. Vähän huonoja huoneita tulee. Huonoja huoneita. Mä en kyllä nyt hyväksy tätä ollenkaan. Tää on niin noloa, että... Tää on niin noloa, että minuakin hävettää. Jaha. Kärpäsiä sisältö. Kivessäkki ja sit tuota... Peruskärpänen ja... Jaha! Paska paikka tuolle, kun olikin kärpäsille. Kyllä. Se on huono ampu, kun ne lentää takaisin tonne tota. Tulkaa nyt tännekin, saatana. Siitä ensimmäinen. Siitä toin. Löydettiin bot. Oikeasti, mulla alkaa oikeasti mennä jo pikkuhiljaa niinkö, tota, alkaa oikeasti nolottaa niin paljon tän. No ei se aina, ei tuu hyvät. Hyvät runit ei aina tuu kohdalle, mutta sen. No kun on tottunut siihen, että on hyvää runia. Niin. Ja pääsee vähintään sinne motheriin asti aina. Joo. Täytyy toivoa, että nyt menee loppuruni. Tai tää. Joo, mä varmaan teen jonkun semmosen mielenkiintoisen. Se on just semmonen kolmas kerta toden sanottu, niin, että se on niinku... No mitä vittua tää nyt on oikeasti? Niinku silleen... Jaha. Siis nää viholliset oikeasti. Tää vihollisten laatu on... Katotaas mikä sitten. Health up. Ja sieltä tulee
Ankh. No, no, Ankh. Se pelastaa jonkun verran. Sitten mitäs täällä? Kaikista mahdollisista huoneista ja vihollista nämä kaksi. Vittu! No, nyt on kolme tota. Kolme soulartia. Mitä jos ei mennä sinne huoneeseen? Tässä jos ei mennä sinne vaan, mennään tota, mennään bossille niin. Ja... Katsotaan jos siellä tapahtuu hyvää. Tää on vaan niin huonoa tuuria. Mie en oo nähnyt kyllä yhtään mustaa kissaa tälle viikolle, mutta niin. Tää on yleensä semmonen bossi, minkä aika hyvin selvii niinku pienillä vahingoilla tai ilman vahinkoja kokonaan. Pääsee aika hyvin kiertämään tuolta. Se oli mennessä tulla ihan täysiä päälle. Jahas. Kiertää sieltä. Oliko se olevan niin fiksua? Luuletko olevan niin fiksua, saatana? Vittu mikä niinku runkkari tuommoinen. Tulee joka puolelle. HP ja sappi. Pitäis pärjätä ihan hyvin tolla. Niin jo tää on Ankh, joten tää ei voi saa punaisia sydämiä niin. Ollenkaan. Ei. Vittu. In before, nyt tulee semmonen hengellinen run, spirited run. Oh, blue baby. Onks tää, on tää blue on, baby? On, kyllä. Joo. Ei hetken, losthan tää oli. Ei kun te lost. Joo kyllä, ei. Joo, losti. Ei, lost. Ankh, niin Ankh. Hää? Huvittava huon. Kerros. Kadonnut run. Joo, te lost run. Sinne vähän jo. Aika mielenkiintoiseksi eskaloitui. Kyllä. Charm Dears. Niin tää on joo, se antaa aina välillä niitä noita liiloja, että se esimerkiksi voi pistää hyökkäämään vihollisia toisiaan kohti. Joo, kyllä. Sitten tota... Okei. Okay. This is interesting. Mitä täällä? Dinglejä, mini-dinglejä ja... Dinglejä. Mini-dingle. Joo, jotain tommosta. Nyt toivottavasti tulis sieltä se yksi tota... pakollinen... Noin, hienoa. Yes. No niin, nyt. Hyökkää! No niin. Siitä hyvä avain. Hetkinen, me joo. No niin, tästä vielä kaikista kivoista. Noin. Nyt vaan haluais sen yhden. Noin. Niin no tuo on tuommoinen randomisti liikkuva. Niin se ei sinänsä auta kauheasti, mutta... Jaha. Voi ei. Ei hyvin totta. No niin, ei perkele. Oi sieltä. In before, tämä on tän runin meininkiä, että just silleen the lost run. Really the lost run. Kyllä. Oi oikeasti kadonnut. No, jos me tällä pääsen läpi, niin tää on kyllä jo tosi niinkö... Joo, en oo ite ainakaan koskaan. Koska? Ois aika kuumotus, jos mä pääsin tän läpi tällä. Jaha. Missäs sit on varmaan bossihuone seuraa? Käydään tsekkaan tuolla, jaha, tuolla ei oo mitään semmoista, mihin mä haluaisin elämäni kuluttaa. Joo, ei. Jaha. No niin. Mielenkiintoista. Onneksi pääsee aika hyvin. Jaha. Minut nurkautettiin. Ja noniin! No ne meni siinä aika hyvin. Ne päätti, että mitä jos? Mitäs jos tehtäis näin? Mitäs sieltä? Kaksi avainta.
Mä en siltikään menis ottaa sitä arkkuun, se on aika huono huone. Se on aika riskiä peli siinä kohtaa. Ja... kyllä. Noni. Semmosta. Mitäs sieltä? Pari pommia. Vähän lisää pommeja. Saisi ihan hyvin ton avaimenkin tosta vielä mukaan. Uhum. Noin. Se lähti sinne suuntaan. Jaha. Se päätti, että mitä jos... mitä jos box? Mitäs jos boxaa? Niin? Kamikaze, tehdäänkö pieru tuoksahtava kamikaze? Monstro. Mä veikkaan Monstro. Hangedman. Toi voi tulla hyödyllinen jossain vaiheessa. Eikö Dinglikö? Oliko ylläs? Eipä oikeestaan, nyt se ampuu tota se kaveria, kun se on toi äs, mutta tää on just tämmönen hyvä huone, että tässä pääsee hyvin tota jemmaan tuolla pökäleen taakse, kun se sarkee. Niin helpottaa tosi paljon. Mä aina ite tykkään käyttää sitä. Just tolleen se kimpoilee tuolla ihan satunnaisesti. Ai saatana! Mitä jos et viitsis? Mitäs jos et nyt tökkis yhtään? Mä tossa meni charmiin, nyt se ampuu jotain ihan päin seiniä varmaan. Tää on jotain omia. Noin. Se on hyvä itemi aina. Älä tsekkaa, mistä on juu tämä. Ei. Juu ei. Eli et halua tehdä itsemurhaa. en halua enää elää. Oi voi voi. Seuraava. Aha, Eve. Iika. No niin. Katsotaan, että sotuu. Jaha, 3 punaista sesti. Pitäskö? Kokeillaan ihmeessä. Tätäs nyt muutakaan. Täältä tulee, jaha. Kakkaa no se... toisin sanoo, wow! Se oli kyllä... enemmän kuin mielen... jaha. Lockdown. No niin. No aina vähän riskeinä. Kato, nyt ne menee tappaa toisensa sinne. Kaikki on hyvin. Hänget meni. Mikäs toi oli toi yksi kapseli? No mie en tiedä, sitähän tässä niinku... juu. Ja kun mä... joo, tosiaan joo, aivan. Sä kun mä en tiedä, niin mä joudun... olisiko explosive dire? No niin, pretty fly. Se on ihan hyvä. Ihan hyvä apukeino. Nyt vaan tarvitaan PHD, niin sais... jaha. Noo. Ja vielä tulee. Vielä yksi veivi. Mitäs ne nyt tota tolla tavalla? No tää on jo kolmas kenttä niin. Niin joo, aivan. Vielä, niin. Mä ajattelin, vieläkö tulee viides. Vielä no, yksi sille. Ei, no mit. Vielä yksi sille niin. Oh. Ai, ai, ai. Oh well. Vittu! Vittu mikä kuumotus. Mä en tykkää yhtään mikä räjähtelee ja paukkuu. Toki oli vaan arvia, että se olisi ollut tossa. No se oli juurikin siinä. Jaha. Mhm. Mini dinglee. Joo. Surprise patseks. Jaha, Tears down. No niin. Ei paha. Ei liian. Oliko yllätys? Ei. Mua ei ainakaan yllätä yhtään. Noin. Se on yllättävä. No hyvä. Sieltä bossi. No niin. Vähän Q-boneja vielä siihen mukaan nyt.
erittäin kivaa runia tästä tullopi. Ja tulleeko vaan just sen takia, että mulla ei ole hevosin kenkään nyt just tällä hetkellä niinku tuottamassa onne. Nyt tippuis se pilleri, et full HP vai mikä se on se tota. Ai että kai. Ai että. Mr. Boom. Mhm. Jaha. Hämis. No. Jaha. Ei mitään, se meni noin tonne vihollisiin päin menee yks. No nyt se tulee takaisin. Mitä jos lähtisit pois siitä? Mitäs jos nyt ei yhtään tultaisi siihen iholle? Niin. Jaha. Tulepa iholle, no. Tulee turpaan noin. Oikeastaan ta... Jaha. Huone niitä, josta minä en yhtään tehty. Oli millin tarkka väistö. Millin tarkkaa työtä tämäkin. Ei sillä mitään väliä, jos bossille kuolee, niin se ei edes harvita niin paljon. Kato. Ei, mut ei me saada niitä, kun... No niin, ja kaikki jaha. Paskin mahdollinen ehkä tää väliin. Ja nyt tappaa noita omiaan tossa kovasti. Mä luulisin, mä suosittelisin ite, mä tuon Hangedmanin laittaa nytte. Pääsee aika hyvin leiju karkuun. Tuossa on tota verta tai jota vihreätä nötköttiikin. Tuli yllättävän itse asiassa ihan hyvä toi Hangedmani nyt tähän tilanteeseen. Tavoppa niitä omia vaikka siinä. Juu, ei meihin ei tarvi koskea ollenkaan. Ei vittu! Saatana perkele helvetti! Ai. Sieltä tuli semmonen kirosana kombo, ettei mitään järkeä. Kyllä. Mutta. Mutta. Nyt on pakko jo luovuttaa, ei tää mene, ei tää kyllä yhtään nyt luonnista. No, ihan hyvinhän se meni pää. Ai voi. Vai pitäisikö mennä kokeilemaan challengea? Ei, kyllä mä luulen, että tässä vaiheessa mä joudun poistumaan. Joo, pakko kyllä luovuttaa. No. Tää oli nyt niinku semmonen, että mä en tiedä mitä sanoa tästä runista, tästä kolmen runin sarjasta nimittäin tota. Hyvää ja huonoa. Tää oli enemmän, tää oli vain huonoa tuuria. Joo, sitä se oli nimenomaan. Ja niin katastrofaalinen, enemmän kuin siis, mitenkään, millähän tuota voisi kuvailla, mikähän olisi tuossa hyvä semmonen vertauskuva. Niin, mä nyt... Tota. Tuota ei voi sanoa katastrofiksikkaan. Tuota voi sanoa enemmänkin sellaisia, että okei, peli päättänyt, että mitä jos. Se on kun se suomen kieli on semmoinen, mutta unfortunate olisi aika hyvä sana tuota kuvaa. Ei, siis meinaat epäonnea. Ei, en menisi sanoa silläkään tavalla. Voisiko sanoa, että se olisi kuin tehosekottimeen olisi laitettu... Sormi. Vaan enemmän kuin sormi. Laitettu kokonainen purkki Surströmmingiä. Siihen laitettu lisää päälle mansikoita. Ja siihen joku mennyt tekemään yllätykset ja laittanut vielä ripulipaskat vielä sinne tehosekottimen no niin. Lisäksi, niin hyi vittu. just sellainen fiilis mulla tällä hetkellä on. No se on aika katkera ollut. Aika katkera fiilis tällä hetkellä. Mut ei kai siinä. Jees. Mä kiitän nyt tästä. Jees, tästä. Ei kai siinä. Ei mitään. Kiitoksia näistä. Se on ensi kertaa. Ensi kertaa. Se on meidän molempien maailmasta. Morjens! Morjens!